Mä ostin tämmösen Pikachu V-boksi ja nyt lähdetään katsomaan, mitä täältä tulee. Ainakin pari tällaista kivaa korttia sekä sitten tämmönen jättimäinen Pikachu, minkä mä laitan tohon mun seinälle kyllä näytille. Pakkoja tuli yhteensä 4, joista avataan 2 tällä videolla. Ja lähdetään tällä Brilliant Starsilla liikkeelle. Mä en oo hetkeen saanut mitään superhyvää pullia, mutta toivotaan, että nyt onnistaa. Alkuun taas näitä hienoja peruskortteja. Nosepass oli aika kivan näköinen. Ja Capchu, oi, hieno Reverse Holo Empoleon. Ja saman generaation Torterra. Nää sopii hyvin yhteen. Aika hienoja mun mielestä. Sitten mennään Fusion Strikeilla. Ja nyt kovat odotukset pakan suhteen. Täältä tulee Lightning Energy. Krokonab, ihan sairaan siisti. Metapod, hieno. Vulup. Pansake. Klefki. Sislipid. Geodude. Phantom ja oi. Mew V. Vähän hieno. Tää on ehkä hienoin Pokemon-kortti, mitä mä oon ikinä nähnyt. Hei, kertokaa, minkä arvoisia nää on, varsinkin tää Mew. Ja kattokaa seuraava osa. Siinä tulee nää 2.